Herättiin ja siis me syötiin aamupala äsken. Ja olen ihan Mutta nyt me on kunnolla herätä silleen täydellisesti. Toivottavasti tää nyt näkyy. Voisit sä Katri katsoa, että näyks mä tässä? Näyt. Okei. Eli me mennään nyt vaihtamaan vaatteet ja ehkä sen jälkeen pelataan jotain twisteri tai semmoista. Meillä on yksi avamaton sitsipurkki ja noi lähtee yhdellä. Ja kello on nyt jotain 7:15. Mutta tää ei ollutkaan viimeinen pätkä tää. Mut siis täällä aamulla tulee aika monta pätkää. Koska musta tuntuu, että on aika lyhyt. Mut me vaihdetaan vaatteet. Toi tos valittaa just tommosen noin. Me vaihdetaan nyt vaatteet. No, noin meni nyt yläkertaan. Ja kohta perässä. Mä aloitin nyt kuvan. Tässä on Vilman ihana kampaus ja Katri pisti pompulan. Mä pistin tämmösen vaivaisen pompulan tänne. Ohotte, että nää. Kumminkin pistin. Odottakaa hetki. Tämmöisen vaivaisen pompulan tänne, jossa on tuolla takana ehkä hiirenkorpia. Ja tämmöisen vaivaisen paidan. Voisin muuten esitellä itsen. Tai siis nämä. Tässä on mun paita, en muista. Ei kun siis tää on Mangosta. Housut, en muista mistä on. Tuossa on tuollainen. Sukat on hullulta päiviltä. Ja me pelataan nyt, tai sitten tehdään jotain kivaa. Pelaillaan ehkä sitten katsotaan sitten. Nyt aamulla tulee vähän enemmän hetkiä, kun mä lupasin. Paitas on vähän liian pieni. Mullakin on muuten tommonen koru ihan samanlainen. Mutta mä en... Moi! Tää on viimeinen asia. Mä avasin napin. Mutta muistakaa tilata kanavaa ja tykätkää ja Missä Minni? tilatkaa tuon kanava ja tuossa on Minni. Tilatkaa tuon Katrin koiraelämää kanava. Muistakaa tilata meitä. Sanokaa, että Mitä me voitais tehdä? Niin, ja muuten toi on hyvä juttu, kun sanoit, että ehdotelkaa, että mitä me voidaan tehdä videoita, koska jos ette ehdottele, me tehdään randomisti jotain. Tässä oli tämä My Day, ja ehdotelkaa ja nähdään ensi videossa.